No niin, moikka Kurnitsat. Moi moi. Kiva, että pääsit tähän meidän haastatteluun. Ja haluan heti alkuun vielä onnitella sinua siitä, että sinut valittiin tänä vuonna vuoden pakolaismieheksi. Kiitos paljon. Jes, ja tosiaan YK täyttää tällä viikolla 75 vuotta. Ja yksi tärkeä teema, mikä myös tänä juhlavuonna nousee esiin, niin on ilmastonmuutos. Ja haluttiinkin sun kanssa vähän jutella aiheesta ja kuulla sun ajatuksia siihen liittyen. Niin ihan alkuun kysyisin, että mitä sinä itse ajattelet ilmastonmuutoksesta? Itse asiassa viime kesänä, kun mä perheen kanssa me käytiin Turkissa tapaamaan mun perhettä. Siellä Turkki on mun kotimaa, mutta mä oon asunut monta vuotta siellä. Mä huomasin, sää on muuttunut aika paljon siellä. Ja silloin kun me oltiin siellä, mun vaimolla oli kova pääkipu, mutta muutoksen ansiosta Suomeen se kokonaan tämä kipu hävisi. Täällä olisi hieno ilmasto ja kun taas me palattiin sinne, hänen pääoireet alkoi. Eli se tarkoittaa sitä, että täällä Suomessa on hieno ilmasto, hieno sää ja siellä oli pahempi ja huonompi sää. Ja samalla mun perhe sanoivat, että siellä minun kotimaassa on uudet ilmiöt siellä. Näkyy esimerkiksi tuulet tuulee siellä. Tämä ilmiö aikaisempaa ei ollut minun kotimaassa. Eli ilmastonmuutos on tärkeä asia. Maapallo lämpenee kovasti ja meidän piti ryhtyä tekemään jotain. Jos me emme tee jotain, kyllä seuraava sukupolvi kärsii kovasti tästä asiasta. Se on sama kuin meidän Suomi-maa. Jos edellinen sukupolvi ei sodinut, ei taistellut, nyt me emme voisi nauttia tästä nykyisestä hyvinvointivaltiosta. Edelliset sukupolvi on tehnyt paljon työtä, maksanut Suomen velkaa, sotinut, taistellut, naiset auttanut, oli mukana. Ne kaiken kaikkiaan meillä on nyt rauhallinen paikka tässä maailmassa. Jos meidän nykysukupolvi ei tee mitään ilmastonmuutoksen hyväksi hillitsemiseksi, totta kai seuraavat sukupolvet, meidän lapset ja lapsenlapset kärsii. Ja meillä on pakko ja velvollisuus tehdä jotain. Kyllä. Tuossa alussa viittasitkin jo vähän siihen, että miten se on vaikuttanut, tai ilmastonmuutos sun perheeseen. No miten sä sitten ajattelet, että miten se ilmastonmuutoksen vaikutukset tulee vaikuttaa pakolaisten elämään sitten tulevaisuudessa? Yleensä kun mä viime vuosina, kun mun isä soitti mulle aina, kysyi, onko siellä mitään luontokatastrofia, kun tulvia, maanjäristyksiä, onko siellä tapahtunut mitään, oletteko turvassa? Aina mä vastasin, täällä isä, täällä Suomessa ei tapahtu mitään pahaa. Täällä on niin turvallinen, niin hieno maa. Kaikki on ok täällä, mutta nykyään asiat on muuttunut, nykyään myrskyt on alkanut vaikka Suomessakin ilmastonmuutoksen seurauksena, eli tullut paljon isoja ilmiöitä, niin kuin mä sanoin, hiekkaa, tuuleja, myrskyjä, eli kovat ja rankat sateet. Eli nämä kaikki on alkanut. Se tarkoittaa sitä, että me koko yhteiskuntaa, sekä me suomalaiset ja me maahanmuuttajat, ne kaikki kärsii. Ja samalla mä koen, että jos tämä nykyinen meidän elämä jatkuu, nykyelämä jatkuu, niin näin me tuhlataan koko ajan ja saastetaan luontoa. Eli tulevaisuudessa, kun osa Afrikkaa ja Lähi-Itää kuivuu ja osa Eurooppaa, toivottavasti ei tapahtu, mutta näin on ainakin sanottu, että menee veden alle. Eli
Eli iso aalto pakolaisesta tulee Lähi-idästä ja Afrikasta. Ja nämä ovat erilaisia pakolaisia kuin nykyään poliittisen takia tai jotain muiden syiden takia. Ne tulee tänne ja joskus ne palaa kotimaahansa, kun turvallinen olo tuntuu. Mutta nämä uudet aallot pakolaiset tulee Eurooppaan. Eurooppa on lähellä Lähi-idän ja Afrikan. Nämä palaa kotimaahansa, koska heillä ei ole mitään elämää siellä mahdollisuutta. Nämä kaiken kaikkiaan, sen takia meidän on pakko tehdä jotakin, ryhtyä tekemään jotakin. Muuten katastrofit alkaa tässä maapallossa. Kyllä, eli selviä vaikutuksia ilmastonmuutoksella on tulossa. Mitä sitten sinun mielestä pitäisi konkreettisesti tehdä, että me voitaisiin hidastaa tätä ilmastonmuutoksen vaikutuksia? Jokainen meistä voi vaikuttaa, vaikka pientä asiaa voi vaikuttaa sillä. Esimerkiksi me kaikki voidaan ihan yksityisessä elämässä voidaan säästää lämpöä ja energiaa, vähemmän saastaa luontoa, vähemmän käyttää lihaa, sellaista pientä asiaa. Mitä mä muistan, kun me oltiin tänne Suomeen silloin, kun me saimme pakolaistatuksen, meille järjestettiin Turkissa sellainen kurssi, jossa opetettiin, miten opetettiin Suomen yhteiskuntaa meille. Ja yksi asia jäänyt mieleen vielä, se liittyy tähän asiaan, että siellä meille opetettiin, miten roskat laitellaan Suomessa. Ja kun mä tulin Suomeen, mulla oli kyllä tietoa paljon, mitä tehdään Suomessa, mutta mä koen, että monella maahanmuuttajalla ei ole tällaisia tietoja ja valitettavasti ei ole opetettu. Varsinkin kun vuonna 2015 iso aalto pakolaisia tuli. Eli ei ole vielä ehditty kertoa näille, että miten roskat esimerkiksi laitellaan. Mä koen, että jos isot maat välttää sotaa, sillä on iso vaikutus, koska jos me puhutaan Syyrian sodasta, Syyrian sodan jälkeen tämän maan jälleenrakentaminen aiheuttaa niin paljon saastoa ja päästöä, että sen vaikutus on aika paljon isompi kuin meidän yhteiskunta tai meidän Suomen vaikutus. Eli vältetään sotaa, kyllä sille on iso vaikutus ja muita vaikutuksiakin on kyllä. Kyllä, eli jokainen pystyy jotakin tekemään ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi. Kyllä. Kyllä, kiitoksia Kurnetsat. Siinä oli meidän aiheet tältä osin, mutta ihan lopuksi haluaisin vielä kysyä, että onko jotakin, mitä haluaisit sanoa nyt 75 vuotta täyttävälle YK:lle? Paljon onnea 75 vuotta täyttävälle YK:lle. Mä haluan tässä korostaa sitä, että mä olen täällä sen takia, koska YK:n pakolaisjärjestö on auttanut mua aikoinaan ja ymmärtänyt mua, että minä olin hädässä ja nyt mä olen täällä Suomessa ihanassa maassa. Tässä ihanassa maassa mä sain vuoden pakolaismiehen statuksen, eli mä olen näyttänyt minkälaisia osaamista ja potentiaalia minulla on. Samalla mä olen kiitollinen YK:lle, että heidän ansiosta mä olen täällä, mutta mitä mä pyydän ja odotan, että YK ryhtyisi tekemään, on se, että vain nämä ilmastosopimukset mun mielestä, mun näkökulmasta ei riitä.
ei riitä pelkät sopimukset, piti asettaa jotain rajoitteita tai pakotteita niille maille, jotka ei sitoutu näihin sopimukseen. Ja jos me vain tehdään sopimuksia vuosi vuodelta, se ei vaikuta tähän tilanteen. Meidän piti ryhtyä tekemään jotain rajoitteita ja pakotteita näille maille. Ja silloin me saadaan isompi vaikutus siihen. Kyllä, näin se on. Kiitos Kurnitsat sun näistä hienoista ja tärkeistä ajatuksista. Kiitos teille, kiitos.